Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Tällä kertaa hieman yllättäen arvostelussa Scarlett Johanssonin tähdittämä ja Luc Bessonin ohjaama tällainen cyberpunk skifi-leffa Lucy vuodelta 2014. Tämä elokuva Lucy on arvostelussa, koska mä kävin katsomassa sen Leffafriikki Cinemassa. Eli Leffafriikki blogia ja YouTube-kanavaa pitävä Esa pyysi käymään katsomassa hänen todella kovaan luokan kotiteatteriaan. Ehkä väitetysti jopa Suomen kovinta kotiteatteria. Ja sitten pähkäiltiin, että mitä leffaa katsotaan, ja koska Lucyn 4K UHD-julkaisua on kehuttu todella kovan luokan leffaksi, niin päätettiin, että hei, tässä olisi hyvä leffa testata tätä Leffafriikin laitteistoa. Eli nyt arvostelussa siis Lucyn 4K UHD-julkaisu. Ja koska kyseessä on jälleen julkaisun arvostelu, niin tämän leffan lisäksi mä kerron mietteitäni tästä elokuvan kuvanlaadusta sekä äänenlaadusta. Ja ennen kuin mennään itse arvostelun pariin, niin täytyy tässä sanoa, että hei, jos tykkäät tästä, pistä peukkua, pistä YouTube-kanava tilaukseen, muistuksi kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä, sillä tavalla näet ennakkoon videoita, muun muassa tämän olet varmasti nähnyt jo ennakkoon, kun olet kanavan jäsen, ja tietenkin se auttaa myös tukemaan tätä kanavaa. Ja jos taas haluat ostaa itsellesi kulttielokuvia, kuten vaikka kenties elokuvan At Close Range Arrow-julkaisuna tai sitten vaikka elokuvan Dead Calm, niin tällaisia kulttileffoja voit käydä ostamassa itsellesi kulttileffakaupasta. Ja kun käytät siellä koodia Leffahullu yhteen ja isolla kirjoitettuna, niin saat vielä 10% alennusta ostoksistasi. Kannattaa käydä katsomassa. Siellä on hieman kulttikamaa, kulttiklassikoita, elokuvia, joita ei välttämättä muuten näe mistään tai ei ole törmännyt niihin, tai ne on unohdettuja klassikkohelmiä, niin kulttileffakaupasta voi sellaisia käydä ostamassa, ja kohdilla Leffahullu, niin sillä saa vielä pikkuisen alennuksen siihen, joten kannattaa käydä katsomassa. Mutta nyt siis Lucy-elokuva. Ja tää on siitä harvinainen 4K-arvostelu, että mullahan ei ole tässä fyysisenä sitä leffaa näyttää, koska me katsottiin tää siellä Leffafriikin luona. Mutta leffa on nähtynä ja koettuna, niin kerron hieman mietteitä siitä. Ja jos taas haluat nähdä, millainen se Leffafriikin kotiteatteri on, niin meikäläisen YouTube-kanavalta löytyy video Suomen kovin kotiteatteri, eli Leffafriikki Cinema, niin kannattaa käydä sieltä vähän katsomassa, kun Esa kertoo vähän, että millainen setuppi hän on, mitä kaikkea sieltä löytyy ja on tehty, ja vähän esitellään myös hänen leffakokoelmaansa. Mutta nyt siis Lucy-elokuvan arvostelu. Mä oon nähnyt tämän elokuvan joskus kerran. Silloin kun siitä on tullut jonkunlainen julkaisu, mulla on, en muista, onkohan mulla sitten hyllyssä vaan Blu-rayna. Mä muistan, että mä oon nähnyt tämän kotona, ja muistin, että tää on ihan ok leffa, mutta mitä muuta mä en muistanut. Ja mä yllätyin oikein positiivisesti, sillä tää olikin todella hyvä elokuva. Siis kyseessä on tämmönen eräänlainen Matrixia muistuttava skifi-leffa, jossa siis Scarlett Johanssonin esittämä Lucy, hän joutuu viemään ensin tämmöisen mystisen paketin herra Youngille, mutta käy ilmi, että tämä herra Young onkin tämmönen armoton huumekartellin pomo, ja Lucy joutuu sitten vähän vastahakoiseksi hänen muulikseen ja kuskaamaan jotain uutta superhuumetta Eurooppaan. Mutta kun Lucy vahingossa altistuu tälle huumeelle, hän saa eräänlaiset supervoimat ja hän pystyy valjastamaan aivonsa
aivoistaan suuremman kapasiteetin. Eli siinä, missä normi-ihminen käyttää aivoistaan sen 10% kapasiteettia, niin lusi pääsee pian käsiksi 20%, 30% ja niin poispäin. Ja sillä tavalla hän valjastaa eräänlaisia yliluonnollisia kykyjä itselleen. Ja tämä muistuttaa todella paljon Matrix-leffojen Neoja ja hänen kykyjään, mutta tämä ei ole mikään Matrix-kopio, vaan tämä on kuitenkin oma itsenäinen teos. Tämä on hyvin tyypillinen Luc Bessonin toiminta Skifi-leffa. Juoni on todella erilainen, mitä ehkä hänen muissa leffoissaan on ollut, mutta tässä on paljon Luc Besson-maisia fiiliksiä ja paljon sitä Matrix-maista fiilistä. Ilman, että on ihan täysin niin kuin täysin pelkkä kopio, vaan seisoo hienosti omilla jaloillaan. Scarlett Johansson vetää todella hyvän roolin. Hän on ensin tämmöinen hieman arka, reppana, lusi. Elämässä ei kaikki mene hyvin ja hänen hulttiopoikaystävänsä on sitten jostain syystä töissä tai joutunut olemaan kuriiri tälle huumepomolle ja sitten hän ei itse halua sitä pakettia viedä, hän pakottaa Lucyn tekemään tämän ja sillä tavalla Lucy sitten joutuu tähän koko hommaan Scarlett Johansson vetää hienosti tämän Lucyn roolin, joka sitten myöhemmin saa tämmöisiä messiaanisia kykyjä. Leffassa nähdään myös Morgan Freeman, hän vetää hyvin mahtavan toimivan sivuroolin. Hän on tämmöinen professori, joka on tutkinut joku 20 vuotta ihmisen aivoja ja sen kykyjä valjastaa sitten käyttöönsä isompi määrä, isompi prosentti kuin tämä 10%. Ja Morgan Freeman on myös leffassa se, joka selittää tätä asiaa katsojille ja ihmisten aivojen toimintaa ja miten eläimillä jollain toimii esimerkiksi isompi aivokapasiteetti, esimerkiksi delfiineillä tai näin. Ja oikeasti kun kuuntelisi jotain luontodokumenttia, kun Morgan Freeman kertoo tätä ja sopii todella hyvin tähän. Ja hän on jonkunlaisena luontodokkari äänenäkin ollut. Sitten me nähdään tässä Choi Ming-sik, joka on tämä leffan pääpahis Herra Yang. Ja hän on todella vakuuttava pahis, tämmöinen hyvin psykoottinen kaveri. Amr Vaked puolesta näyttelee tämmöistä parisilaista poliisia Pierre Del Rio, jonka apua sitten tämä Lucy kaipaa tässä kesken tätä matkaa. Tämä on hyvin tyypillinen siis Luc Besson tarina, mikä tyypillisesti päättyy aina jossain vaiheessa Ranskaan, jos ei se kokonaan Ranskaan sijoitu. Tässä leffassa nähdään muissa rooleissa myös Pillow Asbæk, joka on tämän Lucyn miesystävä Richard, joka sitten saa Lucyn tähän koko soppaan alun perin. Julian Rint-Tooth on tämmöinen laimi, tämmöinen jonkunlainen brittipahis, joka toimii tässä Herra Yangin organisaatiossa. Vähän miinusta siitä, että kaveri katoaa vaan yhtäkkiä johonkin ja häntä ei käytetä enää myöhemmin leffan aikana. Tämä leffa on siis yllättävän toimiva leffa ja paljon parempi kuin mä muistin. Siinä on hiton hyvää toimintaa, siinä on kunnon autotaka-ajoja, ampumista, vähän yliluonnollista skifiä, pikku ripaus thrillerimäistä jännitystä myös mukana. Ja tämän leffan on ohjannut siis Luc Besson, niin kuin mä sanoin jo useamman kerran, ja hän on myös kirjoittanut tämän elokuvan, niin kuin hän aika usein omat leffansa kirjoittaakin. Ja tässä on paljon sitä Luc Besson-maista fiilistä. Muistuttaa tosi paljon Leonia tai Fifth Elementtiä tyylillisesti ja hieman ehkä tarinallisestikin. Mä katsoin, että mä oon joskus antanut tämän leffan arvosanaksi 7/10, mutta kyllä mä täällä niin annan ihan helposti 9/10. Mä tykkäsin tästä tosi paljon ja mä suosittelen ehdottomasti katsomaan. Ja nyt kun puhutaan tästä 4K-julkaisusta, niin puhutaan ensin kuvan laadusta, niin hitto vie se oli timanttisen kova. Siis tästä on tietenkin paljon kiittäminen Leffafreakin järkyttävän kovaa kotiteatteria, joka varmasti on yksi Suomen kovimpia, niin tämä oli todella mahtava kokemus. Kuva oli 239.1 ja käyttää HDR10, tai on HDR10 koodattu, eli timanttisen kovaa. Ja tämä kuvalaatu on oikeasti ihan 10/10. Siis kaikki
kaikki ihohuokoset näkyy ja varsinkin siis lähes 90-vuotiaalla Morgan Freemanilla näkyy tosi hyvin, tai no tämän leffa aikoi ehkä 80 vaan, mutta siis näyttää tosi hienolta. Kaikki ne ihanat, kirkkaat värit, mitä leffassa nähdään luontokohtauksissa esimerkiksi nähdään, tai käydään entisaikoja, nähdään tämmöisiä pätkiä, ne on todella hienoa silmäkarkkia. Musta on todella mustaa ja ne kaikki yksityiskohdat on oikein silmiä hiveleviä, jonka takia niin kuin kuvalaadulle se 10/10. No äänet vasta olikin kova kokemus ja vielä isompi kiitos Leffafreakin kotiteatterilla tästä siis, ja varsinkin hittonen butt-kickerit, mitkä hänellä on, eli nimensä mukaisesti potkii perseelle penkin alla, tuo vähän lisää tunnetta. Ei tarvinnut leffaa katsoa kuin ihan muutama minuutti alusta, niin sai jo persehieronnan, eli todella mahtavaa. Tässä leffassa on Dolby Atmos ääniraita ja se on todella huikea. Tämä elokuvan ääniraita oli Dolby Atmos 7.1.4, mutta sieltä sitten paljastuikin, että oli 9.1.6, eli vielä järempi. Harvoilla on tietty tällaisia laitteita, mitkä se niinku näyttäisi, tai sitten se, että Leffafreakilla pystyy seuraamaan, mitkä kaiuttimista on milloinkin aktiivisia, ja se sitten näytti, että siellä olikin todellisuudessa hieman isompi ääniraita. No joo, niitä kaikkia kaiuttimia ei ollut kuin ihan muutamissa kohtauksissa käytössä, niin kuitenkin, mutta siis todella mahtava. Ja varsinkin kun leffan loppupuolella esitellään näitä Lucyn voimia oikein kunnolla, niin leffan ääniraita oikein herää eloon. Ja mä annan helposti tälle äänistäkin 10/10, siis todella mahtavaa, siis todellakin toimitti. Siis ihan hiton kova ääniraita, jos niinku, tässä ääniraita ottaa kyllä irti aivan kaiken. Ja se niinku kunnon passot ja syvät äänet, puhe tulee kuitenkin hienosti sieltä ja kaikki vaan toimi todella mahtavasti. Ja siis hitto vielä, tämä on ihan ensimmäisiä 4K UHD-julkaisuja, mitä Universal on aikanaan julkaissut. Ja silti ihan hirveän timanttisen kova julkaisu tänä päivänä, niin ehkä yksi parhaimpia 4K-julkaisuja, mitä on. Eli tällä leffalla kannattaa just demota omia laitteita, näyttää vaikka kavereille, että kattokaa millaiset laitteet mulla ja millaisen kuva- ja äänenlaatu saadaan. Sen lisäksi tämä oli ihan hiton kova leffa ja mä todellakin isosti suosittelen. Vaikka tämä on tämmönen julkaisuarvostelu, missä mä usein puhun extroista, niin nyt mä en puhu extroista, koska me ei niitä katsottu ollenkaan, mutta tässä olikin ehkä tärkeintä just se kuvan ja äänen laatu. Laita kommentteja. Oletko sä nähnyt elokuvan Lucy? Mitä mieltä sä olet siitä? Tykkäät? Et? Miksi et? Mikä on sun mielestä Luc Bessonin paras elokuva? Entä Scarlett Johanssonin paras leffa tai roolisuoritus? Löytyykö sulta itseltäsi tämä 4K UHD-julkaisu? Mitä mieltä sä olet siitä? Sen kuvan laadusta, äänenlaadusta, ehkä ekstroista? Tai onko sinulla itselläsi joku hiton kova kotiteatteri, jota haluat vaikka esitellä? Pyydä meikäläinen paikalle. Mä lupaan, että mä kuvan videot ja laitan omalle kanavalle ja esitellään oikein kunnolla, millainen kotiteatteri sinulta löytyy. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tämän leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet.
Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.